Hei vaan kaikki kultapossukerholaiset ja tervetuloa steikkareiden kitarakouluun. Meille on tullut tuon viime keikan jälkeen paljon postia ja kyselyitä koskien tästä asti aikaa biisin sooloa. Että miten se oikein menee? No, siihenhän nyt voi kukin soittaa mitä haluaa tai olla soittamatta tai kuunnella mitä siinä levyllä on. Mutta koska fanit kuitenkin vaativat ja se on tämän ensimmäisen kitaratuntimme aihe, niin ajattelin näyttää teille alkuperäistä sooloa mukailevan soolon, jonka siis soitin meidän edellisellä keikalla, joka oli ennennäkemätön menestys. Ensin paneudumme tämän soolon teoriaan ja sen jälkeen pureudumme soittotekniikkaan. Siis kaikille teoria-intoilijoille ja muille musiikkiopistolaisille tiedoksi, että tämä kyseinen soolohan siis menee. Se menee. What's your sign? Väärä kirja. Ei jää. Siis tämä soolo menee D-minor. Sävellajista. Mutta se musiikkitieteestä, eihän rockia kirjoista soiteta. Niin sekin valitsin aikaani kuviksen ja täällä ollaan. Puhutaanpa hetki tämän soolon vaatimasta soittotekniikasta. Nimittäin oikeanlaisen soittotekniikan omaksuminen tätä sooloa ajatellen on itse asiassa aivan turhaa. Tärkeintä on oikeanlainen pukeutuminen. Nimittäin, jos on pukeutunut niin kuin minä, niin tässä on se vaara, että nämä karvat ja muut röyhelöt takertuvat kieliin ja voin kokemuksesta kertoa, että soittamisesta tulee hieman haastavampaa, eikä se soolo välttämättä kuulosta ihan siltä, miltä sen piti. Opin tämän viimeistään edeltävällä keikalla kantapään kautta. Joten laitetaanpa nämä röyhelet, sun muut röyhelet, tuonne hyvin pitkälle, erittäin kauas. Nämä röyhelet kanssa kauas. Noin, tehkää myös kotikatsomassa sama. Tuonne spottivaloihin niitä muuten ei kannata ripustaa, koska siitä voi tulla tulipalovaara. Opin tämänkin kantapäin kautta eräällä keikalla. Silloin tosin olin bändimme basisti. Joten se on ymmärrettävää. Jotenkin tuntuu siltä, että nyt kun näitä kieliä on tullut lisää, niin myöskin järki on lisääntynyt samassa suhteessa. Joten ei pelkoa mistään tulipaloista täällä. Ja vaikka tulisikin, niin tässä design-huoneistossahan on kunnon sprinklerijärjestelmä. Mutta siinä olikin kaikki olennainen tätä sooloa ajatellen, eli ei muuta kuin aletaanpa soittaa, tästä se lähtee. D-minor sävellajia tästä asti aikaa. Siitä sooloa kotiläksyksi ja tässä olikin tämänkertainen kitaratuntimme. Mutta laittakaa vaan sitä postia tulemaan, toiveita, kyselyitä. Osoitehan on STE Dallas, Texas, USA. Sillä pitäisi tulla perille. Hei!